Tervehdys arvoisat katsojat, sähköpyörä täällä ajossa ja testissä. Ja aika rapea peli kyllä kieltämättä. Hyvin matkataittuja, on kevyä polkia, tuossa on eri säätöjä kaiken näköistä. Ulko menee lujaa, täytyy vähän jarrutaan. Itsekö tää puhelin on nyt vähän huonosti, mutta... Ai. Niitä. Voisi oikeastaan ottaa teille tämän kuvitaan korkealle tai satula. Joo, tässä on tämmönen sähköpyörä. Ja tuossa vähän rattaat heitti jollain tavalla yli tuossa, kun ajoin. En tiedä mistä johtuu, mutta tarkkaillaan tilannetta. Tässä on tämmöiset puolipaksut pyörät. Ja 30 kilsaa on vielä ajoaikaa tässä, tällä sähköllä. Nyt on tää koeajossa tää sähköpyörä ja aika rapea peli kyllä. Tuntuu vähän korkealta vaan satulat, joutuu vähän hyppään siihen, mutta se on hangistusta. Mut joo, tämmöstä päivähuvia tänään sähköpyörän koeajossa.